Suloisessa Suomessamme jokainen henkäys on mitä puhtainta nautintoa, kristallinkirkas kuin kevään virvoittama vuoristopuro. Maamme vehmaat metsät kietovat ikivihreiden keuhkojen lailla syleilyynsä joka sekunti hengästyttäviä määriä hiilidioksidia ja luovuttavat siten puhdasta happea virkistävään ilmaan, jonka laista ei maailmasta muualta löydy. Totta tosiaan, mikäli suomalaista ilmaa saisi kaupan hyllyltä, olisi se ylellisyystuote vailla vertaa. Ollappa vain keino toisintaa tuo luontoäidin mestariteos, jonka ansiosta vuosisataiset ikihongat jatkavat eloaan miespolvesta toiseen, vapaina kosteuden ja homeen ikeestä. Vilpe on tuttu näky satojen tuhansien talojen katoilta. Tuotteemme ovat olleet huippuvalinta jo 1980-luvulta lähtien. Olemme luoneet raikkaasta ilmasta tutun näkymän, olennaisen osan suomalaista maisemaa. Mutta nyt on aika katsoa tulevaisuuteen. Hyvät naiset ja herrat, saammeko esitellä? Flow. Entistäkin parempi.